Meillä on ollut taas kerran loistavat matsurit ja ensimmäiset semmoset, mihin on pitänyt ottaa ennakkoilmoittautumiset. Hienoja autoja porukka tuonut paikalle ja hienoa ajamista. Joo, muutenhan me oltais tehty tää ite, mutta me ollaan ihan liian huonoja puhumaan ja eritoten me ollaan ihan liian alipukeutuneita, joten voinko pyytää tänne lavalle Mr. Mönttinen? Kiitos. Pitää tosiaan sanoa, että sirkusalan Tessin mukainen palkka tästä pelletousta maksetaan, joten pidetään tää lyhyenä. Pojat sanoo, että ei liian paljon, koska taimismania sille. Tosiaan aloitetaan tämä palkintojen jakotilaisuus tällaisella pienellä mainostuksella ja kiitoksella. Ja annetaan pienet, ei vaan isot aplodit Lapinkumille ja Markolle, kun on tullut tänne näyttäytymään meidän kanssa viettämään hauskaa ja vähän lipittelemään keskiolutta ja katsomaan ralliautoja. Ja meillä on Marko puotihommat sitten tämän jälkeen. No niin, lähdetään sitten Best Driving kategoriasta. Lähdetään perusteluista ja huomioista tässä. Elikkä tämä kaveri teki debyyttinsä täällä Makosan touhuissa äärimmäisen tyylikkään näköisellä autolla, jota ei enää niin paljon näe täällä meiningeissä mukana. Auto on tyylikäs. Mies paranti viikonlopun aikana ajamistaan siis ihan kuulemma kolossaalisesti. Kehitys oli suurta nousukiitoa. Hyvää meininkiä, tänään kuulemma äärimmäisen näyttäviä ajosuorituksia. Ja auto on tullut tänne ajamalla. Auto on jonkinnäköinen kesäkäyttis, auto on ollut näytillä. Joten Best Driving-palkinto menee tällä kertaa Otto Salolahti ja Toyota Soarer. Missä Otto? Tää helvetti. Sitäpä helvettiä juuri. Tuosta pyttyä mukaan ja Lardelilta vaihekepin nuppia. Terve. Ja sitten vähän parempaa tuoksua myös. Mä rupesin kuuntelemaan tuossa, vähän rupesi sydän tykyttämään. Ja vielä vähän riviin meidän jatkaa. Yes. Kiitos, kiitos. Seuraava on paras asenne, best attitude, niin kuin Lontooksi tavataan sanoa. Ja tää on sellainen tarina, että tässä on menty monien vaiheiden kautta. Tässä on kolisuteltu mahdollisuuksia tulla edes ajamaan tänne. Tämä kyseinen henkilö on ottanut järjestäjätahoon yhteyttä, voisiko sanoa kalkkiviivoilla, että moikku, voisinko tulla ehkä ajelemaan. Nyt on vielä tyhjä paperi ja tyhjä talli ja tyhjä traileri, mutta lähden käymään, nyt tästä ehkä tietää, Etelä-Helsingissä. Siellä olisi sellainen kolhunen jokkisauto. Jos mä sen laitan nätiksi, niin luotatko miehen sanaan, että tuun sillä nätillä autolla ajamaan? Ja tämähän on Mynämäen pojista Jeri ja auto on tyylikäs 350 Zeta Nissani. Ja taputuksien jälkeen on hyvä antaa vielä sitten lisätaputukset, koska Jerin auto rupesi käymään vajaalla. Jeri oli murheen murtama, menikö koko viikonloppu vituiksi, mutta kynttilän vaihdolla Nissani rupesi taas rokkaamaan ja Jeri kuulemma nautiskeli tänään koko päivän ja sen pystyy kaikki huomaamaan. Eli vielä. Tuoksut taskuun. Kyllä. Noin. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos. Hienoa touhua. Eikä tarvinnut laittaa mersua sulle. Koska tämä vähän sellainen liikkuva tuninkiautonäyttely on, niin seuraavana palkitaan Best Drift Car. Kaikki, kellä on värinäkökyky ja muu tallessa, tää ei ehkä yllätä, mutta heitän pieniä saatesanoja. Auto on yhdistelmä kaikkea Japanista, Indokiinan kautta Saksaan ja aina takaisin Suomeen. Autossa on kaikki Prisman värit, jos puhutaan fysikaalisin termein ja muuta. Siitä varmaan 10 silmäparia 10 tunnin katselun jälkeen löytää aina kaikkea uutta ja ihmeellistä. Se on sekoitus sellaista todella salskeaa miehisyyttä ja sit siinä on oikeesti vähän sellaista myös pehmoisuutta ja ehkä hiukan tyttömäisyyttä.
Auto on JZX36, monivärinen, Legacy rivessä ajaa ja auton omistaa Antti Kiveläinen ja autohan on siis tämä E36-pemari Kimu. Tänne näin, tänne näin. Onneksi olkoon. Hieno auto, todella hieno. Ja hieno mies. Siitä lätkää Lardelilta uutta vaihekepin nuppia. Ja mä voin työntää tonne taskuun sulle vähän tuoksua, niin ei haise perseelle. Kiitos. Joo. Seuraavaksi, koska tämä oli tällainen myös, voisiko sanoa, hiukan kansainvälinen matsuri, meillä oli tuolta lännestä vahvistusta katsomassa toimintaa ja Mr. Lardell haluaisi palkita muutaman, 2 kappaletta tässä tilanteessa, autoa, jotka ovat hänen silmäänsä miellyttäneet. Ensimmäisen auton perustelu ja ajotyyli oli todella hyvä, näyttävä, aggressiivinen. Auto oli tyylikäs, auto piti nättiä soundia. Autossa oli sellaista, voisiko sanoa, pure spirittiä. Ja tämä auto on tämä kirkuva 20-venttiilinen Toyota Carina. Ville Wilsoni Viherkoski sitä kuljetti. Ja tiedotuslähteet sanovat, että Ville on poistunut jo seuraaviin haasteisiin, joten palkinto ojennetaan hänelle jälkikäteen. Toinen palkinto. Auto on näyttävä. Auto on, voisiko sanoa, tuuhea. Auto on räikyvän värinen ja auto lajetaan niin perkeleesti. Auto on ollut näköisellä täällä ja jotkut saattoi huomata, ketkä earlybirdillä täällä oli, että se sai tämän Mr. Lardellin huomionkin. Ja tämä auto on, koska hän on itsekin kyseisen automallinen vankkumaton kannattaja, auto on Nissan S13 200 SX ja nuori Japani on tämä omistaja. Ja Lardellilta terveiset myös, oli hienoa nähdä tuuhea BM Sports Blister korisarja täällä harmaassa kylmässä härmässä. No ehkä ihan tolleen sanotaan, on vähän värikynää, mutta ja seuraava palkinto on minulle henkilökohtaisesti äärimmäisen tärkeä ja myös täällä vaikuttava joka paikan höylä, remonttimies, metallimies Jumalan armosta, mutta seuraava palkinto menee 202 liigaan. Tämä kyseinen kuljettaja on vuosien aikana parantanut ajamistaan ja minkä takia palkinnon saa on parantanut auton ulkonäköä äärimmäisen paljon. Henkilökohtaisesti muistan, kun tämä intoa, kiihkoa täynnä oleva nuori mies ajeli tällä autolla täällä helmat läpättäen kuin velhon hihat. Mutta nyt auto tuotiin hienossa luukissa, hienon värisenä, rokki soi. Taisi kuulemma joku vaihteistokin hajota, joten palkinto menee Leinon Vilille ja Violetille 202 Jokkis Kompulalle. Ja palkintohan on hyvinkin folk race-tyylinen, eli jos sitä vaihteistoa tarvii ruveta purkamaan, niin hylsysarja auttaa siihen paljon. Ei tarvii vain kynsillä ja tiedätte kyllä toisella millä niin ruveta sitä purkamaan. Onneksi olkoon. Kiitän. Ja sieltä myös Vapparakelta myös onnittelut. Antakaa vielä kerran apulit. No niin, sitten päästään sellaiseen viimeiseen ylläripalkintoon. Näissä touhuissa auton ulkonäöllä on merkitystä, se on ehkä suuri homma. Sanotaan, että jos miehen ulkonäöllä olisi merkitystä, en mäkään olisi täällä. Ei jos mutta nämä kaverit, näillä on hyvä henki, näillä on hyvä rähinä, mutta he saavat nyt tällä kertaa tällaisen parhaimman vaatetuksen palkinnon. Heillä oli yhtenäinen tuolta lännestä oleva tyyli. He ehkä tietävät, ketä he ovat. He näyttävät pihvikokeilta. He ovat Sandels Racing ja Best Outfit-palkinto. Ja siitä aikaan. Vitalle kaulaa! Onneksi olkoon. Kiitos. Seuraava mies. No mitä? Onneksi olkoon. Kiitos. Onneksi olkoon. Joo. Halataan mönkkyli. Onneksi olkoon. Halataan.
Onneksi olkoon. Ettei vaan teidän mitalit mene rikki, kyllä. Syleilemme toisiamme illan koitteessa. Jälleen kerran täällä nähdään. Pöytä putsutaan. Onneksi olkoon. Ja on mulla tän kuvan jälkeen mulla on yksi pikkujuttu. No niin, no sitten otetaan tästä on vaiheessa kuvaa. oikeesti, tehän sanoitte, että 15 minuuttia, nyt on mennyt 9. Ja meidän budjetti ei taivu pidempään. Jep. Paskallakin on hintansa. On joo, ja Mersulla ajaa niin kallis mies. Tästä tuli ihan suoraan Tinder-matskua sulle. Kiitos, sillä Joo. Joo, nyt tää ei tarvii enää puhelinta. Tää tuli tossa matkalla, kun ajoin yhden traktorin perässä pitkän aikaa ja se kesti kauan ja mua alkoi vituttaa, mutta sit mä käänsin asiat positiivisia ja muuta. Elikkä haluan seuraavan tunnustuksen ja aineettoman palkinnon antaa kaikkien täällä olevien kanssa niille henkilöille, jotka ovat mahdollistaneet, että me voimme täällä lipitellä keskiolutta ja kehua ralliauta. Eli annetaan seuraavaksi aplodit Makosa Street Boys ry:lle. Tiedän mitä helvettiä tää on. Meitä on paljon täällä, me käyttäydytään välillä huonosti. Meillä on autoilla, meillä on ostoskärryjä, mopoja, kaikki, mutta mä oon yrittänyt järjestää niinku 6 ihmisen porukalle Tukholman laivaristelyä ja sekin on ollut ihan täyttä vittua. Tää on kauhea homma. Joten sen takia ootte ihania. Kiitos. Pelkkää loppuun. Kiitos. Makosa ry:n meille Suomen valtuuksin, niin luovutamme herra Mönttiselle tämän sirkuspessin mukaisen palkkion. Kiitos. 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 Taas on äiskälle kerrottava. Palkintojen jako oli siinä, nyt vapaat iltatoimet.